No niin, muutama mopo poikineen. Ja jalkakäytävälläkään et ole suojassa. Vai mitä sanot, Lauri? No ei. Mennäänkö tästä tien yli? Mennään vaan. Milläs mennään? Kävellen. Mennään nyt vaan tien yli. Hienot valot. Ei edes liikennevaloja ja näin iso ruuhka. Mitä? Ei edes liikennevaloja ja näin iso ruuhka. Niin. Siinä menee koko perhe. Ja nyt tien ylitetään. Hyi ruskaa. Miten tästä yli pääsee? Helposti. Ei mennä yli.